Multa oltiin toivottu tuotetestiä tässä, joten ajattelin pullauttaa ilmoille sellaisen kuin Kotisima. Ja sit katsotaan, että miten tästä edetään. Mulla on täällä nyt toi Nymitsänin Triadi auki, että sieltä voisi ainakin katsoa jotain kommentteja, sekä sit varmaan postilaatikostakin löydetään muutama, mihin voisi vastailla. Mut tässä on kuitenkin nyt Sima-testi sit heti ensi alkuun. Nyt mun mielestä rupeaa olemaan jo tyyliin 3. toukokuuta, ettei varmaan ole vappu enää ajankohtainen, mutta en ole kovin ahkerasti juonut Simaa, joten maistetaan nyt sitten videon kunniaksi vähän se. Tämä on mun mielestä ihan hyvä, mä en nyt. Jotenkin nyt tuli heti semmoinen valtava myötähäpeän tunne itteni kanssa, että rupeeks mä latelemaan niitä 3/5, mutta täytyy varmaan ladella just joku 3.5/5 tähän näin, että on se joka tapauksessa menettänyt ehkä osan siitä lapsuuden hohdostaan, mutta tuntuu kuitenkin siltä, että ihan hyvää. Yllättävän hyvää, koska mä join tossa takapäivänä muutaman siamauksen Simaa ja ei se mun mielestä nyt niin hyvä ollut, mutta tää tuntuu selkeästikin vähän paremmalta. Täällä oli aika sympaattinen kommentti. Tämähän on jo siis ikivanha kommentti. Tästä rupeaa olemaan jo yli 20 päivää. Ei kun, en mä nyt osaa laskea, mutta parisen viikkoa sitten on tullut tämmönen saketusviesti, että älkää nyt saatana painostako sitä tekemään videoita jatkuvasti. Niin enhän mä kyllä siitä painostu, että kommenteista 5, niin kyllä se on aika harvinaista, että on semmoista videofiilistä. Niin sen takia, vaikka ihmiset niitä toivoo, niin kyllä mä luulen, että asianosaiset on jo ymmärtänyt pikkuhiljaa, että niitä tulee kun on tullakseen, että ei se varmaan siitä painostamalla, tai niin sanotusti painostamalla muutu miksikään, että tuleeko vitskua vai ei. Mut joo. Onkohan me ottanut kantaa tähän keskusteluun, kun Kiririn oli heittänyt, että kuka tätä tyhmää paskaa jaksaa katsoa, suomalaisilta pitäisi oletusarvoisesti kieltää pääsy YouTubeen. Ja mun mielestä jossain määrin sä oot ihan oikeassa siinä mielessä, kun toi esimerkiksi Evoluutiomies channelilla, jos ruvettais miettiä, että kuinka monesta videosta me itse on, tai kuinka moneen videoon me itse on tyytyväinen, niin aika harvassahan ne loppujen lopuksi on, mitkä olisi semmosia. Ehkä just jotkut mun piirustusvideot vois olla sellaisia. Ja jos mä nyt lähtisin käymään niitä läpi, niin ehkä toi vihreätä kultaa, niin jälkikäteen se otettiin yllättävän hyvin vastaan ja siinä mä tavallaan olinkin liekeissä, mutta mä en pysty maksamaan enää sitä äärimmäistä hintaa, mikä siihen sisältyy, että lähtee hullautumaan noihin videomeininkeihin, koska se on yleensä ollut sitten semmoinen darratilanne, mihin mä oon ottanut pari bisseä päälle ja taamun maniat on lähtenyt uuteen nousuun. Tokan päivän kännit, niin silloin on tullut yleensä semmoista kaikkein railakkainta settiä ja verbaalista akrobatiaa, niin ymmärtän ette, miksi mä oon nykyään vähän tämmönen lauhkeampi jääpä, kun ei oo toi viinakaan ihan kauheasti maistunut. Mä olin viime viikonloppuna tupareissa, vai oliko se toissa? Kyllä se varmaan oli viime viikonloppuna. Niin en mä sielläkään juonut kuin pari lasillista poolia ja sit muutama lonkeron, niin sekin rupes riittää. Ja sit 11 mä olinkin jo ihan valmista kamaa nukkumaan. Mutta ei ole tullut mitään silleen sen järjellisempää nyt tänne. Petrin Fleda on kyllä ihan uskomaton, sillä on oma elämä. Ja se on myös todella valitettavaa, koska on olemassa vaan massiivinen pehkovaihe tai sitten tämmönen vähän hillitympi parturointivaihe. Että mun pitäisi melkein joka toinen kuukausi ravata siellä parturissa, koska ei mulla ole juurikaan sananvaltaa tähän, että miten ne hiukset menee. Vilkastetaan kommentit nopeasti 22 femmasta. Sori muuten, jos tämä ääni on vähän maassa. Mä kärsin edelleen jossain määrin siitä flunssasta, mikä on aika rasittava, kun se ei oikeastaan käy päälle täysillä, mutta ei se oikeastaan ole kyllä parantunutkaan, ettei ihan kauheasti uskaltaisi tehdä mitään. Nyt mulla olkapäät vähän jumissa ollut eilisistä salisessioista, niin saattaa tulla aika tylsä viikonloppu. Joudun ehkä tuijottaa seinää patialla 16 tuntia putkeen, mutta se mulle suotakoon. Jep. Ei ollut tuolla mitään. Mä en nyt muista, että mikä olisi ollut semmonen juttu, mitä mä olisin edes lähtenyt tässä kommentoimaan, mutta eihän niitä nyt aina tarviikkaa olla. Mustaa ihmemönjää cornerissa. Kyllä. Ja
ehkä nyt, siis siellä ei ole oikeastaan, nyt mun vuokraisäntä soitti mulle tossa, mikähän päivä se oli, eilen aamusella, ja hän oli siitä, tai hänellä oli semmoista kerrottavaa, että nyt ne työmiehet on lopettanut vastaamisen puhelimeen, että ei ole ollut, asiat on vähän ollut jämähtäneet, niin no, pitää odottaa vaan kärsivällisesti, niin kyllä ne oli vienyt sinne jonkun laastitörpön nyt, että varmaan seuraava vaihe käynnistyy piakkoin, niin sitten mä pääsen oikeasti muuttamaan. Ja sitten jos yhtään on, kun muistellaan niitä, kun mä harjoittelin siellä toisessa kämpässä sitä asumista, niin jos yhtään muistellaan niitä aikoja, niin kyllä mä saatan hyvinkin jossain vaiheessa inspiroitua tekemään uusia klippejä siellä vähän erilaisilla angleilla. Ja sitten just se, että että pystyy ehkä paremmin olemaan niiden tilanteiden ja tunnetilojen tasalla silloin, kun voi vaan ruveta nauhoittaa. Tällähän kämpällä se on aina semmoinen tiettyjen erityisjärjestelyiden takana, että milloin pystyy tekemään niitä videoita, niin se lisää toki sitä kynnystä. Koska siinä vaiheessa, kun on sitten tehnyt kauheasti alustavaa työskentelyä siitä, että rupeisi tekemään uutta videoa, niin saattaakin pahimmassa tapauksessa olla jo niin lannistunut, ettei jaksa sitten viedä prokkiksia loppuun asti. Mutta, ok. No täällä on kovasti kiitelty taas. Tosi hyvä ääni sulla. Voisit hyvin ääninäytellä tai työskennellä radiossa tai vaikkapa vetää seminaareja. No, mä lähetin Yleksille. No, mä oon kyllä kertonut se jo, mutta ei sieltä tullut mitään päkkiä. Sieltä tuli vaan semmonen automated response takaisin, että ei nyt ainakaan vielä, mutta katsotaan miksei. Tai sitten rupeis pitää vaan semmoista pinaattiradiota. Niin Joo. Sitten täällä oli mielenkiintoinen kysymys tullut Kurtelsonilta, että meditoinko. Me ollaan puhuttu nyt yhden mun friendin kanssa siitä, kuinka tämäkin tyyppi oli silloin itse asiassa aika paljon onnellisempi kuin mitä hän on. Tai en mä tiedä onnellisempi, sanotaanko, että tasapainoisempi. Mä en nyt ihan täsmälleen muista hänen sanojaan, mutta että oli siis ollut semmoinen aihe hänen elämässään, että hän ei ollut juurikaan poistunut kotoa. Ja oli katsellut vaan semmosia niinku, no sanotaan niitä nyt vaikka self-help kautta filosofisiksi mitkä liian videot, mitä se oli katsellut YouTubesta ja sit opiskellut sitä meditaation jaloa taitoa ja päässytkin itse asiassa siihen pisteeseen, että jos meditaatio oli säännöllisenä osana elämää, niin tuntui, että se ainakin helpotti ja seesteytti, että sai välillä, mikäli meditaatiossa nyt on pyrkimyksenä se, niin että sai välillä pääkopan huuhdottua ihan totaalisesti ylimääräisistä ajatuksista, niin tuntuu, että se voisi kyllä tehdä terää niin huolella, kun pahimpina päivinä se oikeasti on niin, että kaikki ajatukset, ensinnäkin ajatukset täyttää pään ihan älyttömästi äärilaitoja myöten, ja sitten vielä kun ne kaikki ajatukset ohjautuu silleen, että niihin tulee herkästi niitä negatiivisia näkökulmia, niin se on välillä todella raskasta. Sen takia voisi olla, että meditaatio voisi Petrillekin tehdä terää. Moi! Haluttais kavereiden kanssa kutsua sut illanviettoon Lahteen 11. päivä toukokuuta. On toki otettu kutsusta, mutta mä en tiedä, että pystyykö mä nyt tässä elämäntilanteessa lähteä ihan mihinkään hulluihin ekskursioihin, varsinkaan kun ei ole tähtäimessä vetää mitään Major League-humaloitakaan tässä, niin yleensähän se on ollut semmoinen sosiaalinen lubrikantti meitsille se alkoholi, että mitäs mä sitten, jos mä en pystykään siihen tukeutumaan, kuten mä oon aina ennen tukeutunut. Mut en uskalla sanoa, toi tuli mun mielestä vähän pian. Mun mielestä nyt siihen on enää 8 päivää, niin sen takia se tulee vähän lyhyellä varoitusajalla, vaikka perään kuuluttaisin kyllä tältäkin enemmän semmoista heittäytymisen jaloa taitoa välillä. Kyllä. Sitten voitaisiin katsoa, tai oikeastaan mä voisin vielä heittää loppuhöpinät. Mä kattelin tässä eilen ton Cloud Atlaksen. Ja mun yksi elitistikaveri oli heittänyt siitä vähän semmoista puolivillasta kommenttia, että no joo, ei oikein tiennyt mitä odottaa, enkä mä sitten, mä en oikeastaan, mulla oli trailerin perusteella silloin aikoinaan aika kovatkin odotukset, mutta nyt mä olin silleen aika nolla odotuksilla, lähdin liikenteeseen, en tiedä mihin ne odotukset sitten hävisi sieltä pääkopan perukoilta. Mutta kuitenkin sillä tavalla, että sitten kun mä sen leffan katoin, niin mun on nyt pakko antaa sille kyllä loppujen lopuksi aika lähelle tota IMDb-reitingiä, mikä se olikaan siellä. Hetki.
aivolukko tuli. Niin, Cloud Atlas. Eiks täälläkin oo tyyli, että se leffa olisi jotain 7.7? Joo, 7.7, niin kyllä se aika lähelle sitä seiskaa menee. Niin kuin vahvaa seiskaa mullakin, että kai se on tätä nykyajan kyynistymistä vaan, mutta en mä oikeastaan nähnyt siellä elokuva suoranaisia heikkouksia, mutta ei kuitenkaan sit semmoista, että se olisi ihan lyönyt kotiin, tai ei, et ihan olisi lyönyt kunnariin silleen tunnetasolla tai jollain millä lie. Mutta että yllätyin kuitenkin positiivisesti, että kyllä se mun mielestä on yksi parempia viime aikojen elokuvia. Mä oon kattonut jonkun verran elokuvia ja tuntuu siltä, että siitä onkin vierähtänyt aika hyväkin tovi, kun on viimeksi nähnyt mitään hyviä leffoja. Ja siis siinähän oli todella semmoinen makea konsepti, että siinä käytettiin hyvin rajallista määrää näyttelijöitä, jotka sitten vaan maskeerattiin tilanteen ja aikakauden mukaan vähän eri tavalla. Ja ne sitten siinä oli välillä semmoista niin kuin aika läpinäkyvää tai blatantin semmoista huonoakin maskeerausta, mutta mä en tiedä, oliko se tarkoituksella vai ei. Mutta sitten paikoin oli niin uskomattomia maskeja, että mä suorastaan häkellyin, kun mä kävin eksymässä IMDb:hen tuossa yksi päivä, tai siis tänä aamuna. Ja siellä sitten tuli kommentti siitä, että tässä leffassa tosiaan on semmoinen jäbä, hetkinen, kun katsotaan täältä, kuin Hugh Grant on tosiaan tässä elokuvassa. Ja yksi hänen rooleistaan oli sitten, tai yksi hänen maskeerauksistaan oli semmoinen, että katosi niin totaalisesti sinne hahmoonsa, että en oikeastaan ole nähnyt vuosikausiin semmoista maskeeraustyötä. Joten pakko antaa pisteet, koska mä tajusin se vasta jälkikäteen, kun mä luin täältä vähän faktoja, että se oli tosiaan hän. Niin siinä mielessä kyllä tuli välillä vähän naurettua ja välillä fiilisteltyä emotionaalisia kohtia ja muutenkin. Ihan varmasti semmoinen leffa, että no en mä tiedä kenelle sitä voisi suositella, mutta mulle se oli ainakin jokseenkin mieleinen elokuvakokemus. Ja siinähän näin rupee nyt olekin sitten varmaan tähdellisimmät jutut tänään. Mä en tosiaan tiedä, mitä pitäisi tehdä seuraavaksi, ei viittis aina vaikeroida. Mut ei oo mitkään sairaat maniatkaan ollut nyt tulilla, niin ehkä sen vuoksi tästä videosta tuli vähän semmonen puolivillainen, mutta jotkut tykkää kuitenkin fiilistellä sitä seesteisempäänkin kerrontaa, ja mä luulen, että tässä videossa sitä varmasti olikin jonkin verran. Hitsi, mä varmaan nyt kun mä painan stoppiin, niin tulee ihan saman tien tulee joku ihan saakelimoinen semmonen revelaatio, että mitä multa jäi nyt sanomatta, että täytyy nyt sitten katsoa, mitä seuraavaksi mun täytyy nää ehkä ruveta pitää taas sitä muistilapputekniikkaa, koska mulla on nyt semmonen kaivertava ajatus tässä taustalla, että jotain jää nyt kyllä puuttumaan, mutta olkoon, saadaan kuitenkin joku video ilmoille ja sehän on aika tärkeetä. Ai niin, ja sit tosiaan tälle tyypille, joka on laittanut itselleen YouTubeen nimimerkin kuningas, niin sä olit laittanut tänne tosi rohkaisevia juttuja ja kommentteja sylin täydeltä ja muutenkin kaikille kommentoijille, kommentoineille kauhiasti kiitoksia. Musta sulle, niin joku seko vaan oli vielä todennut, että musta sulle sopisi paremmin, jos lukisit vaikka hieman raskaampia filosofian kirjoja ja heittäisit niistä jotain keloja. Joo, koska nyt kun mä sinne omalle kämpälle pääsen ja mä en välttämättä sinne nettiä ihan heti ota, niin sinnehän voisi lainailla jotain kirjoja, joten kannattaa laittaa semmosia filosofian kirjasuosituksia mulle sitten tonne kommentteihin. Ja jos jokin kirja tempaisee mut tarpeeksi mukaansa, niin kyllä mä sit varmasti heitän jotain ajatuksia. Ja mikä parempaa, mä voin sit heittää niitä siinä tavallaan lennossa, kun ne ajatukset syntyy, kun mä oon siellä vihdoin siellä oman kodin rauhassa ja kirjasto on kuitenkin lähellä, niin tätä ideaa en missään nimessä tyrmää. Joo. No mut hei, hyvää viikonloppujudanssia nyt taas ja mä jatkan tän Siman siemailua täällä ja me nähdään tässä taas joku päivä, kunhan taas tulee joku aivomyrsky tai maaninen kausi, että mä voin laittaa lisää videoita tubekseihin, niin
Ei muuta kuin kiitos kovasti, että katselitte ja hyvää viikonloppua. Moikka!